Mies ja hänen tyttöystävänsä katsovat Doktori Phil-ohjelmaa. Dr. Phil sanoo yleisölle, joskus sanot asioita, jotka parantavat, joskus sanot asioita, jotka satuttavat, ja joskus voit sanoa asioita, jotka tekevät jonkun yhtä aikaa onnelliseksi ja surulliseksi. Poikaystävä naurahtaa, mitä täyttä hölynpölyä. Et voi sanoa minulle mitään, mikä tekisi minut yhtä aikaa onnelliseksi ja surulliseksi. Tyttöystävä on hetken hiljaa. Sitten hän sanoo, kaikista kavereistasi sinulla on isoin. Olipa kerran julma kuningas, joka teloitutti kenet tahansa mielensä mukaan. Eräänä päivänä, kun ministeri antoi hänelle huonoa neuvoa, kuningas määräsi hänet heitettäväksi hänen raivokkaiden, nälkäisten vahtikoiriensa syötäväksi. Ministeri vetosi, teidän majesteettinne, olen palvellut teitä uskollisesti 10 vuotta, tekisit tämän yhden virheen takia, mutta kuningas ei heltynyt. Epätoivoissaan ministeri pyysi, antakaa minulle ainakin 10 päivää ennen teloitusta. Utelias kuningas suostui. Seuraavat 10 päivää ministeri vietti kuninkaallisessa kennelessä ruokkien koiria, kylvettäen niitä ja kohdellen niitä lempeästi. 10 päivän lopussa nämä entiset raivokkaat pedot rakastivat häntä. Kun teloituspäivä koitti, ministeri heitettiin koirille, mutta hyökkäämisen sijaan ne heiluttivat häntäänsä, nuolivat hänen käsiään ja leikkivät hänen kanssaan. Kuningas oli tyrmistynyt. Mitä tapahtui raivokkaille koirilleni? Ministeri nousi ja sanoi tyynesti. Huolehdin heistä vain 10 päivää, eivätkä he unohtaneet sitä. Palvelin teitä uskollisesti 10 vuotta, ja te unohditte ensimmäisen virheeni kohdalla. Kuningas vaikeni, miettien julmuuttaan, ja totesi lopulta, hyvä opetus. Seuraavana päivänä hän korvasi koirat krokotiileilla.